Kiva. Vettä. Jahas, tänään on sitten varmaan näköjään vähän erilainen päivä korpijengissä, sillä tänään tulee tosiaan vettä. Eli mä taidan vaihtaa tämän mun lippiksen nyt pipoon ja hanskoihin. Katsotaan miten menee. Mie en mene tuonne. Hiljaa. Herää. Tuure. Herää. Hyvin nukuttiin. En nukkunut, minun särkee päähän. Mulla oli liian kova tyyny. Älä. Älä. Ei sade haitannut. Siis oikeastaan sade niinku vaan helpotti niinku unen tulemista. Oli ihan arvoita nukkua, kun sato. Kuului semmonen ripsimisen ääni. Nukutti itse asiassa ihan hyvin, mutta mä heräsin vielä sen, että mun kurkku on hirveän kipeä, niin mulla on lähtenyt ääniä mustu. Mä oon ihan lähtenyt. Saas nähdä oikeesti tästä päivästä, että... Niin. Jos me oikeesti niinku käppäillään tuolla se sama määrä kuin eilen tässä, niin kylkeellä... Saadaan porukka ainakin vauhtiin. Tässä on meidän deltan iloiset retkeläiset. Valtajat. Tänään on ollut niinku ehdottomasti minun elämäni hirvein aamu, tai oikeastaan yö. Sitten mä herään ekaa kertaa 3 yöllä siihen, että niinku sataa. Mä oon silleen okei, fine. Sitten seuraavaksi mä herään siihen, että mun jalat on aivan märät, koska meidän teltassa on joku reikä. Ja mun niinku jalat oli ihan paleltumispisteessä, kun se oli niin märät ja oli kylmä. Sitten aamulla mä alan siinä sitten valmistautua. Mä en saa itteeni ylös, kun mä oon niin väsynyt, kun mä oon valvonut yöllä. Sitten mä oon silleen, yritän nousta sieltä. Sitten mä alan pakkaamaan. Mun repussa on etana. Iso etana ja mun uusi hieno Charan takki, kallis takki, on nyt aivan siinä etanan liejussa. Tähän sujuu hyvin. Mä voin kertoa teille, että tää ei oo hirveen kivaa. Ja mulla on ihan hirveä tänne tullut. Pankkaa. Mä vihaan tätä sadetta! Teltta oli ihan litimärkä. Ja sitten siellä oli ihan sikakylmä yöllä. Ja sitten mä vaan niinku heräilin koko ajan. Ja sit se oli ihan hirveetä ja sit mä olin vaan silleen, että mä haluan vaan nukkua. Se oli niinku oikeesti maailmanloppu, se oli mun elämäni hirvein aamu. Mut kyllä se nyt tästä jo, kun mä sain pestyä 12 minuuttia hampaita, niin se parantaa aina mieltä. Ihanaa. Mulla on joku tällainen terveyspommi. Siis korpijengi on terveellisiä asia, mitä mä oon ikin tehnyt mun elämässä. Ihan oikein. Tää on ehkä vähän kuivaa. Onneksi meillä on sade. Mä en tiedä, jos mä tänään kuolen, niin varmaan kyllä ennen kuin pääsen kotiin. Se onhan kiikun kaaku. Tää on sun mielestä kivaa. No sille tosi ristiriintaiset tunteet. Jep. Välillä on ihan sikakivaa, mutta niin. Välillä on silleen, että voi kun pääsee sinne kotiin. Just silleen. Ja sitten kaikki asiat, mitä täällä on, niin kaikesta saa hyvän ja huonon puolen. Täällä on sairaan epin koppakuoriainen tosta tie. Koppakuoriainen? Älä. Älä. Mä tee sille mitään. Niin, se ei oo tehnyt mitään pahasta. Se on ötökkä, niin sä tappaa. Hyttysi sä tappaa, mutta kattokaa, tässä on tämmönen iso etana. Minä suojelen sitä.
Hyvin helvetti on rumaa. Tässä on elämässä. Tuure! Nyt se kärsii. Mitä? No en, kun Tuuri käveli sen päältä ja sit se kärsi, joten sen oli pakko tappaa. Tätä hirveitä ihmisiä. No enkäkään. Tappaja! Tappaja! Just. Hän on. Mie yritin suojella sitä. Paskamarjat. Kimppatappo. No ei vaan yksi ötökkä, hei. Kumpi on? Minä en ole. Hei, miettikää, että te ihan samalla tavalla tuolla leirissä tappanut itikoita. No niin, mutta... Kyllä litikoit saa tappaa, mutta ei koppakuoria. Niin. Mitä, mitä mutta, ne sit on, koska Tuure käveli sen päältä ja sit se jäi sen kitumaan. Mitään. Kumpi on pahempi? Halusitteko te mieluummin kittua silleen, että kukaan ei tule auttamaan teitä? Vai päästä vaan rauhaan ja nousta sielun kanssa taivaaseen? Pienenä koppakuoriaisena. Mutta entä jos toi koppakuoriainen on tehnyt paljon syntiä eikä pääsekään taivaaseen? No, sit se oli sille ihan oikein. Ei, okei, nyt tuli uskonnollinen käsittely. Kyllä se sade on ollut silleen aika vaikuttava tekijä tässä matkassa. Et kyllä se on hidastanut selkeästi niin kuin tätä menoa, mutta ei siitä olla silleen piitattu oikein. Että kyllä me ollaan jatkettu vaan matkaa, mutta kyllä se on tosi ärsyttävää, että täällä pitää sataa koko ajan. Täällä on samperisti itikoita. Täällä nukkuu ihan sikahuonosti. Sä tikin tiedät, milloin täällä sataa vettä. Tää Riikka painaa ihan sikana. Mitä positiivista tässä on? No, hyviä tyyppejä. Hyviä tyyppejä. No joo, mut... Hei, please, et sä voi pysähtyä jokaisen koppakuoriaisen kohdalle. Varukaa koppakuoriaista. Älkääkö meiltä tämän koppakuoriaista? Täällä on 500 koppakuoriaista. Niinpä. Jokaisella on jossain kohtaa se hetki, että ei jaksa yhtään. Se tulee jossain vaiheessa vaellusta. Mulla on mennyt ihan ok. Tähän mennessä tosi hyvin, mutta nyt tämä rinkka on niin painava, että se sattuu lonkkaluihin ja mulla on hiki, niin nyt ei mene kovin hyvin, mutta ei se haittaa. Tässäkö me pidetään paussi? Syöksymme tässä. Joo, leipää. On kyllä semmoset näköalat, että Maisemien kannalta tää on oikein jees, mut hyttysen kannalta ei. Hyttys on kaikkialla. Tuntuu, että vaikka menis minne vaan ainakin avaruuteen, niin sielläkin voi. My main bitches. These are everywhere. Taas, tossa menee Mirjami. Tossa on Jenna. Eli meillä ei ole leipää. Mutta me voidaan lainata muilta. Hei tossa. On tullut sitä niinku just, että ruvennut niinku se ryhmäenkin kasvamaan ja tiivistymään ja sitten muut auttaa niinku enemmän toisiaan. Niin se on tosi hyvä. Tästä tulee tänne Viljami. Tutsu tänne Viljami. Ei, Viljami tullut. Tää on opettanut mulle, että kaikki ei ole niinku itsestään selvää. Et kun kotona sillä on niin helppoa, vaan niinku se on niinku niin itsestäänselvää, niinku joku vesi tai niinku ihan arkiset asiat, niin sitten täällä niinku, kun ne ei olekaan niin helppoja, niin oppii arvostamaan niitäkin niinku ihan eri tavalla. Sarttaisi jo silleen.